Remo täällä ja avausruudussa näkyy tämän videon aiheena oleva kokoelma ja sen katsastus. Sen ympärillä lähes kaikilla näkyy valmis, valmis, valmis. No siinä on Chicago vieressä, se nyt ei kyllä ihan, mutta Colorado sen sijaan on valmis. Se tuli juuri hetki sitten siksi, mitä se nyt on. Elikkäs, Puntilan toimesta jälleen kerran olemme saaneet tänne paikalle tämmöisiä äijä kuin joku Matt Duchene, lähes 100 tonnia. Nathan McKinnon, lähes yhtä nopea ja kaiken kaikkiaan myöskin hyödyllinen äijä. Tää on yli 30, 35 pajaat. Sen lisäksi toinen 88, Landeskog, ruotsalainen hinta. Oho, tossa on niinku jo 40 tonnia yhtä kointsia vajaat viimeisin myynti. Tämä on näitä NHL 16 hienouksia. Lisäksi Patrick Bourleau, joka pelasi viime kaudella yhden ottelun, joku kroaatti, Iggy, sekä vielä täällä pahnan perällä joku 88, kolmas 88. Tässä kokoelmassa on 3 88, vaikka ei päässyt viime kaudella edes NHL:n pudotuspeleihin. Varlamov, tää on 13 tonnia about. Ja sitten vielä tämä Barry. Tämä oli tämä lahjoitusmallinen versio. 7 tonnia. Ja kaiken kaikkiaan paitojahan tietysti löytyy täältä ihan Quebecin ajoilta. Siksi tämä Colorado on sinänsä jänskä. Täältä löytyy näitä Quebec Nordiquesin paitoja. Näitähän ei muualta löydykään tästä pelistä. 2 kunnon retropaitaa vielä tähän päälle. Ja muuten Colorado on pitänyt mallinsa aika samassa muotissaan tässä siitä lähtien, kun ne 20 vuotta sitten ajautui Coloradon alueelle oman franchisinsa kanssa. Kaiken kaikkiaan siis NHL 16, kun päivämäärä oikeassa yläkulmassa näkyy, yhteishinta tasan 200 tonnia. Yhteensä 5 kallista pelaajaa siis. Sieltä löytyy se 388 ja 286. Tässä on jänskää se, että jos vertaa edelliseen videoon, siellä oli toi Rareen korttien keskiarvo oli sama Minnesota näillä kuin nyt, 84,9. Vaikkakin pisteissä sarjataulukossa viime kaudella olikin aika paljon eroa, jota nämä reflektoi nämä kokonaisuudet tässä nyt sitten. Hintalaatusuhdetta mä en ehtinyt vielä edes katsoa, mutta se on nopeasti katsottu siitä. Se on 22,2. Jälleen siinä keskiarvoluokassa. Ei mitään hirveätä vielä, mutta sit kun tonne tulee just noi kalleimmat pelaajat niihin tiettyihin kokoelmiin, niin yhtäkkiä tämä hintalaatusuhde laskukaavalla laskettava arvo yhtäkkiä pomppaa lähes eksponentiaalisiin korkeuksiin. Jaahas. Tämä maakanre klisee kuvastaa jotain näitä puheita ennen paketteja. Oletteko samaa mieltä? 9 kappaletta tässä näin meneillään seuraavaksi, kun tästä nyt sinne pompata. Berra ei alennettu muuten juuri yhtään. Tämä on niinku legit Berra. Tämä oli ihan brutaali suoritus taseelta. Miksi sitä Berraa ei alennettu? Jaahas. Okei. Videon huipentuma. 9 pakettia. Tämä on niin mahtavaa. Tietysti tässä kokoelmien loppupäässä, niin täällä ei niinku oo käytännössä niinku mitään näitä, millä ei oo enää kuin joku, siis 8 pakettia vähintään. Montrealilla taas olla 8. Kaikki muulla on vähintään 9 tai 10 tai 11 tai 12. Jotenka nyt tässä on siis vain 9, voisi näin sanoa. No, katsotaan mitä näistä vain 9:stä sitten mahtaa tulla. Strom. Islanders tehtiin jo, ja sen lisäksi nämä molemmat äijät tullut jo aikaisemmin. Otetaan tuosta toi, ja otetaan joo, tuommoinen kokoelma, sopimukset, niin ne kohta se mun kokoelman katto ratkeaa sieltä, kun ei sinne mahu enää mitään kokoelmia, siis sopimuksia, nyt kokoelmat. Sekin tietää, kun Ribeiro tulee sieltä. 85, joka on jo Richard Rakell, Anaheimin Disney-paita. Disney-paita. Itse asiassa tästä jopa yllättävän paljon kokoelmaan kamaa. Yllättävän paljon. Nyt pois. Pois tuohon. Paketti numero 3. Näitä on vielä täällä jonkin verran. Edetään.
Raffle täällä ja sitten The Kaiser. The Kaiser on tämän sopimuksen lisäksi ainoa, mitä tästä paketista tuli. Ja kuuden kappaleen pikamme. Hei! Samuels. Mä sain just ilmaisen Samuelsin. Samuelsilla tulee kyllä yllättävän harvoin täältä. Aina tulee Ivanski ja Squeenie ja Fiddleri ja jotain muitakin, mutta Abbottia ja Samuelsia ei tule käytännössä melkein ikinä näistä. Voisikin just siksi hoidella tää Samuelsi täältä. 600! Siis tämähän oli ihan jänskä juttu sinällänsä, että tän nyt saikin tästä nyt sitten yllättäenkin. Että valmentaja ei ollut täällä kylläkin. Samuels! Ja palopaketteihin. Täältä on vielä 6 jäljellä. Marchand! Ei ole mikään kovinkaan kummonen ilmestys. Ei mulla sitä kyllä ollut tossa noin. Ja sitten vielä bonus. Ai lähetä kokoelmaan. Ai niin joo, eihän näitä voi lähettää mihinkään. Jahas, no se kaikesta ihmeellisestä tän kokoelman osalta. Tai siis tän paketin osalta. Nyt menee kyllä senat sakasin. Onks mä vähän innostunut? Sitten on niin lyhyen aikaa, kun mä nauhoitin sen edellisen. Te huomasitte varmaan, että siellä oli Varlamov jo kokoelmassa. Kato, kun se oli se Coloradon kokoelma oli siellä jo venailemassa, niin siksi näytti mulle sen Varlamov jo kokoelmassa, vaikka mä sain sen niinku siitä edellisen videon ilmaispaketti, tai siis palkintapaketissa. Nyt rauhoitu. 5 vielä. Ei se oo mikään itsestäänselviö, että täältäkin tulisi jotain 8-8 taas. Koska täältä tuli 3 rarea. No oli tolleen kiinni toisessa silleen, niin kuin ottaisit korttipakan käteen ja liuttaisit 3 korttia silleen toisistaan erilleen kädessä. Nyt kyllä riittää tää änkyttys, pänkytys. Ei sitä pääse pois, se on vain semmonen kyseinen yksittäinen omina löl. Voi jumala. Auta. Mitä jos vaan avataan nää paket? Mä oon ihan hiljaa täällä. Kevin Hayes on beast! Beast! Hullu beasti tuli sieltä, niin Vancouverin 80-luvun paita ja Kevin Hayes on beast! Fager-tiimi. Sinne niin. Okei, ei täällä nyt sen itse asiassa sen enempää. Paketteja on vielä jäljellä. Vielä voit saada sen paremman 88 kuin Thornton ja Varlamov. Hei vaan, Skinner Torres. Akselilta Torres ei pelannut tätä kyseistä kautta edeltäneellä kaudella yhtään mitään, ei. Ja se oli ainoa kortti, mikä se saatiin. Perhanaan Torres. Ei se on vielä tällä kaudella. Se on pelannut 1,5 vuoteen peliikään, koska pelikielto ja loukkaantuminen. Mietti, että varmaan jotkut ihmetteli, kun se sai pelikielo, että ne katteli sen Torresin statsei viime kaudelta, kun sillä ei ollut yhtään peliä pelattuna. Kaikki ajattelee, että aha, sillä oli varmaan koko viime kaudelta pelikielto. Niin olikin. 2 vielä. Miten Movember? Erik Stahl, se on vaan 85, että silti tostahan tulee kamaa. Tai siis toi on, se on Movi. Mutta se on taas joku 85 nopeus Stahli. Mikä tässä on? Se olisi voinut tulla vaikka joku, ees niinku 3 pykälää nopeampi, mutta vaikka huono kokonaisuuksinen, niin siis mä saan jotain tankkeja näistä. 1,93. Movember kuitenkin. Miten tässä nyt oikeesti käy näin nyt sitten? Movember ja minä en jaksa edes innostua kakkaan tästä. Kaikki vammat 4. Toiseksi viimeinen paketti oli taas vaihteeksi. Legendaarista. Vajaat 20 tonnia. Joo. Joo, kyllähän tämä on mielenkiintoista, että sai näitä Movembereita nyt sitten, mutta kuinka hyviksi niinku arvioi, että joku Aikel
tai Erik Staali oikein loppujen lopuksi tulee. Niinpä niin. Ja loput pikamyyntiin. Ja tästä näin viimeiseen pakettiin, jolla ei ole itse asiassa taaskaan paineita. Tässä on mennyt pari kokoelmavideoa, viimeisessä kokoelmavideo on mennyt ihan hyvin. Itse asiassa jopa kolme viimeistä. Miettii se torto, niin nyt oli vähän semmonen, että ei ootella se enempää. Ei, seuraavalla paketilla ei ole paineet, lopetellaan sitten vaan. Ja se loppui silleen perusnuoteilla, elikkä ei mitään ihmeellistä. Se kerran kokoelmaan. Kapteenikortti, näitä on kyllä ihan liikaa, voisi alkaa pikamyymään noita kapteenikorttejakin. Koska mä nyt en niitä hutliveen diskardaamista ehdi harrastamaan. Mut tää oli kyllä tässä. Movember tuli. Se oli siis kohokohta. Näkemin tältä erää, jatketaan kokoelman numero 22. Tää oli 21/30. Ja ihmetellään sitten lisää, että mitä paketteja tätä tulee. Ja vaikka nämä tulee nämä videot ulos nyt tässä joulukuussa, kuten mä tiedän, kuten mä oon laskenut, että nämä nyt tulee tässä jo joulukuun aikana, nämä viimeiset puolet näistä kokoelmavideoista, niin silti nämä on avattu Movemberin aikaan, ja te ette tiedä, mitä mä oon saanut täältä. Jotenka parashan on sitten vasta edessä, kun isot kokoelmat tulee, ja niistä sitten vielä enemmän paketteja. Näinhän se menee. Joten se siitä tältä erää.